Nyt kyllä Varpu voi loppua. Se alkaa sattumaan tuo pureminen. Ui. Mitä se iso koira sano? Voi ei. Säikähtikö Varpu? Voi Varpu säikähti, kun Sara sä haukkaidit. Varpu tänne. Varpu täällä. Tule Varpu tänne. Varpu tulee, Varpu tulee. Jääkö suoraan ranteeseen kiinni? Ai kauhe. Ai, nyt sattuu kyllä. Au, au. Irti. No niin, me Saran kaali. Ja taas, oi kun säikähti taas, kun Sara haukahti. Nyt neuvotellaan taas vähän. Ja taas! Tää pitäis kyllä pikkuhiljaa sit Varpu tää pureminen lopettaa, kun se sattuu aika pahasti. Tää on nyt filmaamisen vuoksi. No niin, nyt!